Vuorella ja katsotaan tätä näköaloja Jerusalemiin. Siis vielä kerran. Skoopusvuori on itse asiassa niin kuin tätä Öljymäen jatketta. Siis sama vuorijonoa, tässä on eri huippuja. Tämä Skoopusvuori on yksi näistä huipuista. Mutta sanotaanko, että jos tuonne suuntaan, ihan niin kuin suoraan vastapäin katsoisitte, niin 70 kilometriä tuosta eteenpäin olisi Välimeri. Ja sieltä lähtee nousemaan tänne Juudean vuoristoon. Me ollaan noin 800 metrin korkeudessa tällä hetkellä. Jerusalem tähän nyt jakaantuu siis kahdella tavalla. Ensin kun tämä vanha ja uusi. Tärkeästi se, missä siis se vanha 4000-vuotinen historia. Siinä menee muurit ympärillä ja se muurihan näkyy tuolla noin. Näette kultakupolisen rakennuksen, me tullaan siihen kohta. Mutta sen vasemmalla puolella näkyy muuria ja sitten kun tuutte vielä niin kuin sen oikeallakin puolelle eteenpäin, siellä näkyy se muurin kulma. Hirveän tiheesti rakennettuna, niin se on kaikki sisällä tuolla vanhassa kaupungissa. Mehän mennään sinne käymään vielä vähän myöhemmin, lyhyesti. Toi on niin kuin vanhaa kaupunkia ja sitten kaikki muurin ulkopuolella on nyt uutta. Aina 1860-luvulle asti Jerusalemi oli ainoastaan siis tuon muurin sisällä oleva alue. Vasta sitten ruvettiin rakentaa muurin ulkopuolella. Nyt vanha, uusi. Sitten tämä toinen jakotapa, tämähän oli tämä itä ja länsi. Elikkä 47 YK:n jakopäätös, jaettiin brittimandaatti juutalaisvaltion arabivaltioon. Jerusalemista ympäristöineen piti tulla kansainvälistä. Se ei toteutunut koskaan, tuli se ensimmäinen sota. Ja lopulta sodan tuloksena Jerusalem jakaantui sitten kahtia. Puolet länsipuoli jäi israelikäsiin, itäpuoli jordanialaiset liittyvät itse. Mutta siis länsipuoli tulee tuonne, kun te katsotte ylöspäin noita isompia rakennuksia. Siellä on Länsi-Jerusalem. Tässä meidän alla oleva korttelia. Tämä on kaikki Itä-Jerusalem. Eli sitä arabipuolta. Nyt minkä takia Jerusalem oli niin tärkeä paikka? Tämähän oli 3 suuren monoteistisen uskonnon pyhä kaupunki. Juutalaisuus, kristillisyys ja islam. Se vanhin juutalainen traditio sanoo, että maailman luominen alkaa Moorian vuoresta. Se Moorian vuori, niin se on yhtä kuin temppelivuori. Eli se on toi vuori, missä tänään näkyy tää kultakupolinen rakennus. Mä näytän teille pikkasen kuvia, niin pitäis... Yes. Otetaan kaikki rakennukset pois täältä. Topografia-alueesta olisi tämmönen. Tämä kukkula, tää on nyt niin kuin kuvattuna tuolta tänne päin. Eli me oltais niin kuin täällä jossakin. Mutta tämä vuori menee nimeltään Moorian vuori. Alueen suurin lähde, Giihonin lähde, olisi tuossa sivussa. Okei, näette tänne. Nyt juutalaisen tradition mukaan tää on paikka, josta maailman luominen alkaa. Tähälle samalle paikalle. No niin, sillä tavalla tää näkyy ympäri. Moorian vuori. Samalle paikalle sijoitetaan myös Aatamin luominen. Samalle paikalle. Muistatte tämän Raamatun kertomuksen Abrahamille annetaan käsky uhrata Iisak. Juutalaisuudessa puhutaan Iisakin sitomisesta. Muistellaan, että se tapahtuu samalla paikalla. Jaakob näkee sen unen sitä portaista ylös ja alas. Se sijoitetaan kans tähän samaan paikkaan. Nyt Daavid 3000 vuotta sitten tulee vallottaa jebuselaista asutuksen, joka oli oikeastaan tässä alhaalla. Hän tuo sen liitonarkin, missä 10 käskyä pidettiin, tuo sen tänne näin. Hänen poikansa Salomon rakennuttaa temppelin sitten tänne ylös. Ja silloin tulee paikasta hyvin tärkeä, jossa kansa käy 3 kertaa vuodessa pyhiinvaelluksella. Se ensimmäinen temppeli oli pystyssä 400 vuotta. Kunnes babylonialaiset tulo ja tuhoo sen.
persialaiset tämän jälkeen vallottaa alueen, antaa juutalaisten tulla takaisin. Esra ja Nehemian kirjoitti siitä, kuinka palataan takaisin rakentamaan uudestaan temppeli. Nyt se uudestaan temppelin rakentaminen. Mä vein vähän ajassa eteenpäin, mutta saatte samalla pienen kuvauksen, että mitä tänään tuolla näkyy. Se toinen temppeli, kun rakennetaan uudestaan roomalaisaikaan kuningas Herodeksen toimesta, niin hän haluaa valtavan tasanteen tehdä sinne, että saadaan iso temppeli, paljon ihmisiä. Niin tehdään valtavat tämmöiset tukimuurit tuonne ympärille. Okay? Tukimuurit, kun on saatu valmiiksi. Sä voit tehdä ison tasanteen. Okay? Kun sulla on iso tasanne, niin sitten sä voit tehdä sinne ison temppeli. Tässä on tullut värikuvakin aiheesta. Tuossa niin kokonaisuutena. Ja sitten jos värikuvana katsoisitte, niin se olisi suunnilleen jotakin tämmöistä. Mutta tämä iso tasanne, se on itse asiassa se, mitä te katsotte tuonne tänään. Se on edelleenkin siellä olemassa. Mutta roomalaiset siis tuhoaa tuon temppelin vuonna 70 ajanlaskun jälkeen. Sen jälkeen sinne ei enää temppeliä rakenneta. 600-luvun lopussa muslimit kun vallottaa tämän alueen, he rakentaa ton kultakupolisen Kallio Moskeja nimisen rakennuksen. Eli paikoista muistellaan, että Muhammed nousee yöllisellä retkellään taivaassa käymään, tulee sillä reissulla takaisin. Mutta siis tuolla on sisällä kivi, muslimit uskoo, että siltä kiveltä Muhammed nousee yöllisessä näyssään käymään taivaassa. Alright? Mutta siis keinotekoinen tasan, jonka sai aikaiseksi Herodes Suuri. Semmoinen, mutta alueellisesti tämä olisi homma. Okei. Kysymyksiä? Selvästi. Hyvä. Se mitä te myös näette tästä noin, siis on tää kultakupoli. Jos pistätte kämmenen muuten suoraksi, tää oli semmonen hyvä tapa nyt näköaloja katsoa. Kämmeni suoraksi ja menette siitä kultaista kupolista 2 kämmentä oikealle. Näettekö iso harmaa, pieni harmaa kupoli? Joo, hyvä. Siinä on Pyhänauran kirkko. Eli toi Pyhänauran kirkko, se on se vanhempi teoria Jeesuksen ristiinnaulitsemisen ja haudan paikoista. Siinä oli iso harmaa ja pieni harmaa kupoli vierekkäin. Me mennään vielä käymään tuolla tänään. Mutta näitäkin oli siis 2 teoriaa. On tää Pyhänauran kirkko ja sitten on se nuorempi puutarhahauta. Käymme niissä molemmissa. Mutta niin kuin sanottu, Pyhänauran kirkko se on se vanhempi näistä teorioista. Tää laakso muuten, mikä tässä suoraan meidän edessä menee, tää on nimeltään Kidron. Toinen nimi tälle on Josafatin laakso. Josafat tulee hebrean sanosta Adonai Sofet, mikä tarkoittaa Jumala tuomitsee. Eli siis traditio sanoo, että tämä on se paikka, missä se viimeinen tuomiopäivä tapahtuu. Senpä takia, tuosta vielä vähän mennään eteenpäin, näette myöhemmin, valtava juutalainen hautausmaa on tässä Öljymäen rinteessä, nimenomaan Josafatin laakson vieressä, siis ne, jotka on siinä haudattuna. Niin kun tuomiopäivä tulee, ne on ensimmäisenä paikalla. Itse luottamusta vähän tarvitaan, mutta näin homma toimii. Josafatin laakso. Tämmöistä tästä kulmasta. Se mikä tuolla kanssa näkyy, kirkon torni. Eilen illalla katseltiin vähän, sehän on ihan valaistukin. Toi on Jeesuksen taivaaseen astumisen kirkko. Eli sehän mainitaan usein taivaaseen Öljymäeltä. Opetuslapset katselee, kun tonta oli pidetty. Ja sitten siitä kysyttiin, että mitä te katselette Galilean miehet. Sieltä on vielä takaisin tuleva, näin lukee uudessa. Onko teillä kysymyksiä? Noniin. Näytäpä tästä, missä menee. Okei, kartasta. Hebrew University tossa noin. Niin me oltais niin kun... Tulisiko se nyt sitten tähän näin. Täältä me katsotaan niinku tänne päin. Tossa olisi kauemmas. Joo. Tästä katsot tonne. Joo, onko tässä kopussa? Se on, siis toi rakennus tossa on se yliopisto. Joo. Okay. Alright. Semmonen pieni varotoimenpide vaan tälle päivälle. Mehän pyöritään osittain täällä Itä-Jerusalemin puolella. Tulee näitä katukauppiaita. Myy teille postikartteja, panoraamakuvaa ja kaikkea tämmöistä niille. Jos joku jotakin haluaa heiltä, niin pistäkää sitten valmiiksi semmosia 1-2 euron kolikkoja taskuun.
Mutta siis älkää tuolle lompakkoita availkoja niin. Lyhyesti taskuvarasvaara. En sano, että kaikki on taskuvarkoja. Riittää, että se on yksi. Siis no, se on semmoinen taidelaji. Näitä lähtee, kuten huomaatte. Pieniä kolikkoja taskuun, jos joku sieltä haluaa jotakin nopeasti. On helppo ottaa siitä. Näyttää, kuinka monta satasta siellä on semmoinen kutsu. Kysymys. Onko siellä tinkkimiskulttuuri toreilla? Tuolla basareissa joo, tietty. Näillä. No joo, mä en nyt mene suorasti sanomaan, kannattaako vai eikö kannata katukaupassa. Katukaupassa yleensä hinnat saattaa olla vähän halvemmat, mutta jos lompakko lähti, niin sitten tulikin kalliimmaksi. Ymmärrän yhtälön. Basareissa vanhassa kaupungissa joo, siellä on toki. Siis siellä ei hintoja melkein näy missään, se menee aina naaman mukaan. Sitten siinä yleensä mennään niin, että hän kysyy mitä haluat maksaa ja sitten sä sanot, ei se nimenomaan kysyy ensin sinulta, sinä kysyt tietysti takaisin, että mitä se haluaa. Ja sitten tulee, hän sanoo jotakin ja sanoo jotakin muuta. Ja sitten te kinastelette ja tapaatte siellä keskellä. Ja lopulta tulee kaupat ja molemmat on iloisia, mutta myyjä hyvästä syystä. Se voittaa jäi kuitenkin. Kyllä, Mitä siinä lukikaan, jos ei tingata? Siinä oli joku teksti. jos ei tingata, se on ei ole tinkaaminen siellä niin. yleensä jos ei tingitä, niin siinä on yksinkertaisesti hintalappu. Eikö siellä ole jotakin sitä pysyvät tai semmoista? Siinä on joku... Okei, jossakin. No mä sanoisin, että no tuolla vanhassa kaupungissakin on, siis vähän riippuu myös korttelista. Joutalaisessa korttelissa esimerkiksi siellä on ihan niinku tämmöiset teillekin tutut länsimaisen tyyppiset kaupat. Ei se ole niinkään tinkaamispiste. Se basarimeininki, niin se on semmonen, kun ei hinta hirveästi näe. Ja yleensä se menee muuten silleen, että kun te lähdette, jos ei niinku hirveästi innosta, niin lähdette ulos siitä kaupasta. Ja sitten kauppias lähtee perään ja sitten hinta lähtee tippumaan. Mitä kauemmas menee, niin sitä halvemmalla saa. Tämä on kans yksi systeemi. Mutta tehdäänkö sillä tavalla, että otatte nyt ihan vapaasti kuvia tässä. Bussi on tuossa noin ton takana. Eli eikä nyt jos 10 minuutin päästä bussilla pitäisi hoitua. Yes. Niin se on.